4-4 tasapeli jatkojen jälkeen vieläkin käy kierroksilla. Mikä ottelu ratkaisi päävalmentaja Jani Perkonmäki? Alku pelattiin todella huonosti, että ekan erän jälkeen olisi voitu hävitä se peli. Että veskari piti meidät pystyssä siinä ja toisen erän lopussa päästiin sitten jo peliin mukaan ja saatiin tärkeä kavennus siihen. Ja kolmas erä oli sitten jo tasaisempi ja sitten lopussa tultiin rinnalle ja jatkoajallahan toi olisi voinut päättyä ihan kummalle vaan. Että me ollaan ihan tyytyväisiä tuohon pisteeseen nyt siihen nähden, miten me esiinnyttiin. Miten pelillisellä puolella ainakin vastustaja tuli välillä kahdella maalin takaa kiinni? Joo, vastustajahan yritti pelata kovinkin aktiivista ja onnistukin siinä, että meillä oli vaikeuksia lähteä välillä omista, kun pienellä porukalla oltiin liikkeellä, niin vähän mennäs välillä piiputtaa, mutta hyvin taisteltiin ja tosiaan pelin sisällä kasvettiin kyllä paljon, että se oli se hieno asia. Annika Kulmala, mikä oli sinun mielestäsi pelin ratkaisu tänään? No, mun mielestä tultiin hyvin rinnalle ja sitten jos siinä pelissä olisi ollut vielä ehkä 10 lisää, niin ohikin oltaisiin varmaan menty. Aika semmoinen kiihkeä runkosarja peli, sanotaan näin. No, en mä oikein osaa sanoa, että kyllähän siinä sitten tunteita oli ja kun kumminkin oli tasainen vääntö, niin ei siinä sen erikoisempia. Ja kun en ollut tosiaan viime kaudella, niin en sitten tiedä, että millainen se oli viime kaudella tunteiden puolesta. Mites vahvuuksia, heikkouksia? Kaverilla oli ainakin älyttömän hyvä liike, että ja sitten ne pelaskin vielä ihan fiksusti sen, että kyllä ne tosi hyvin peitti meidän avauspelaamisen, että sen kanssa oli tosiaan ongelmia tällä porukalla purkaa se, mutta sitten heikkous ehkä kaverilta, niin siinä lopussa semmoinen lievä sulaminen sitten, että kun heillä oli kumminkin peli kohtuu hyvin hanskassa, niin sitten päästivät meidän mukaan siihen, että sitten jos omia, niin huolimatontahan se oli niin kuin varsinkin aluksi meidän pelaaminen, että ei oikein, että sanotaan näin, että se kaverin paine ehkä vaikutti siihen, että ei tehty niitä asioita niin kuin osataan, että vähän jäi ehkä uskallusta puuttuun, että pelirohkeus oli vähän heikkoa. Mutta sitten taas positiivista, niin sitten kun se rupesi löytyä ja kaikki rupesi huomaamaan, että tässähän taas ihan on mahdollisuus tapella pisteistä, niin sitten tultiin tosiaan aika vyöryllä. Kaverin vahvuus oli just, että tuli fyysisesti päälle ja sitten meidän vahvuus taas siinä, että ruvettiin ehkä tajuun, että miten ne pelaa ja siitä ruvettiin saamaan avattua omaa peliä. Me oltiin kyllä välillä vähän unessa ja siitä annettiin kaverille pari maalia, mutta niin. No kyllä meillä veskariosasto oli tänään tosi hyvä. Siinä niin kuin selkeä ykkönen, että Veera pelasi muutaman vaihdon jotenkin sen 1-1 siihen, että se nyt tietysti on ihan hyvä panos siihen peliaikaan nähden. No maalipaikkoja oli molemmilla, että mutta sanotaan nyt näin, että no tietysti jos olisi ollut heti alusta lähtien hereillä ja käyttänyt niitä paikkojansa hyväksi, mitä sinne sitten jossain kohtaa rupesi tulemaan, mutta kyllä silti niin ei me mun mielestä ansaittu tänään voittoa. Että tasapeli me ansaittiin, mutta voittoa ei kyllä. Aika lailla, että jos erä olisi just laittanut niistä ekan erän paikoista sisään, niin olisi kyllä todellakin kääntynyt sille ja jatkoajallakin onneksi vähän ne pyyhki vaan pölyjä siitä maalin edestä, että ei saanut palloa laitettua siinäkäs sitten pussiin. Entä oma peli? No, olisi voinut paremminkin mennä ja olisi pitänyt olla vähän huolellisempi ja siitä sitten en mä oikein osaa sanoa. Minkälainen kouluarvosanaa itsellesi? No kyllä mä sinne ehkä 7 menisi, ehkä alemmaskin. No seuraava vastustaja sitten Pyhänä Classic. No en osaa sanoa, että millä lailla ovat ottaneet sitten ton Champions Cupin pettymyksen, että joko ne tulee melkoisella raivolla tai sitten toisella lailla, mutta eihän se koskaan helppoa ollut. Että parhaamme lähdetään tekemään ja haastaan kovasti, että katsotaan mikä sitten on lopputulema. Että ennakkosuosikista ei ole ainakaan epäselvää siinä pelissä. Se on kuitenkin semmoinen peli, että se sytyttää kuitenkin joka tapauksessa. Että pikkujutut kuntoon ja taas laastaria lisää. Mä viime kauden kumminkin reenasin siinä porukassa aika lailla, niin tuohan se oman jännityksen siihen, kun joutuu tavallaan sitten niitä kavereita vastaan pelaa, niin saa nähdä sitten sunnuntaina, että miltä tuntuu. Onko se plussaa vai miinusta omaan pelisuoritukseen, mitä luulet? No plussaa.